Okei, perjantai-ilta. Lähtisiköhän tuo Roksi ulos, jos mä kävisin kahtaa? Roksi! Roksi! Ai kivari tuli. Mitähän silloin asiaa? Mitä meri? Ai sä olet juomassa. Vanha juoppo. Lähetäänkö baariin? Joo. Itse asiassa ei tässä oikein mitään tekemistä on. Voitaisiin vaikka lähteäkin. Lähde messiin. Minulla menee vähän aikaa. Mihin me? Se pitää odottaa. Minä vaihan vaatteet. Okei, mä ottelen tässä pihalla ja juon samalla. No niin. Nyt on valmista. Vois lähteä. Sä oot värinyt hiuksetkin. Joo. Katsotaan, Ihanan jos kerkee näköistä. tehdä vaikka mitä. Nuo on tosi kauniit. Eiköhän lähetä nyt, kun ollaan valmiita. Lähetään. Kippis. Otetaanko taksi? Otetaanko taksi vai kävelläkö? Eikö me päästä kävelenkin? Joo, kävellä. Hei, tänään pidetään hauskaa. Onpas hiljasta, vaikka perjantai. Tosi vähän porukkaa liikenteessä. Elää juokse, ei oo kiire. Ei. Mä mietin vaan, että miten mä saan ottaakaan ne narikkaan näitä mun juomia. Mulla on niin. tosi paljon mukana. Me pitää juoda ne tässä. Joo. Hei, kippis ja hauskaa iltaa. Kippis. Samoin. Joo. Tää muista ottaa nämä oluet pois tossa. Ai niin, Narikka. joo. Totta. Katsotaan, onks täällä ketään. Musa soi ainakin. Hei, pitäisikö me soittaa Tulikselle? Näinköhän se lähtis mukaan? Tulis tänne. Joo, soita niin saa. Missäs minun puhelin on? Hälyttää. Okei. Joo, onko vähän. Joo, moi Tulis. Hei! Me ollaan täällä baarissa, tuutko mukaan? Okei.